periaatteessa mikä ikinä se on mitä mietit. On se vaikka auto tai asunto tai hevonen tai lomareissu tai mitä tahansa, niin osta se. Jos se on pitempään ollut päässä kuin päähänpisto, niin osta se. Se on sen arvosta. Osta se. Tää ei oo minun. Ei vieläkään. Mut nyt kun tätä pääsee maistamaan tätä, niin siis motivaatio on kyllä huipussa. Ihan oikeesti. Kyllä ne unelmat on väärttejä toteuttaa.